10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Hanski lähti vetämään lekkaa, Juha tulee toisena. Sakari kolmantena, Kuba neljäntenä. Jukka tulee viidentenä ja Mikko tulee lekkan perässä. Ja ei tänne ei ole lähtenyt kotimatkalle. Ensimmäinen kierros täynnä. Kärjellä ero 1,7 sekuntia. Tasaisilla etäisyyksillä kärki 5 ajan. Nyt on Juha tehnyt virheen tuonut kolmanneksi. Jupa on noussut toiseksi. Nyt teki kärkiautovirheen, putosi toiseksi ja Kuvakin meni ohi. Ja mutta Hanski kuittasi välittömästi itsensä takaisin toiselle sijalle. Kärki kolmikko tiukassa lipussa triploilla. Hanskilla vähän kirjoittaa tiesi, mutta pitää hallinnassa. Kuva hiilostaa tiukasti Hanskia. Nyt Hanski nousi kärkeen. Juha toiseksi, Kuba tehnyt virheet, putosi pääsuoran verran kärkiporukasta. Juha teki virheä, jäi hieman Hanskista. Ei Hanski ajaa taas kärjessä. Neljäntenä tulee Sakari ja Jukka viidentenä. Kuudentena Mikko. 2 minuuttia ajettu, 3 jäljellä. Kärkikolmikon on sijoitus muuttumaton. Jukala ja Mikola tiukkaa taistelua keskenään. Rinnakkain tulee triploihin ja laskentalinjalle. Siinä Mikko pääsi ohi. Nousi. Nyt on Juha ja Kuba tehnyt virhettä, Hanski pääsee karttuun. Ero jo melkein puolirataa. Kuba nousi Kuba toisena, Juha tulee kolmantena. Kärkiautto meni laskennaan ohi. Ja muut tulee nyt perään. 3 minuuttia ajettu. Kuba teki virheen, Juha pääsi ohi. Hanski edelleen johtaa. Oi, nyt Juha teki triplan lärkissä virheen ja Kuba teki perässä samalla lailla. Sijoitus ei muuttunut. Kärkiautolla erolla 6 sekuntia. Toisena tulee vaan Sakari on tällä hetkellä 4, Jukka 5, Mikko 6. Minuutti jäljellä. Kärkiauto tuli laskennan yli. Juha toisena. Jäänyt Hanskista 5 sekuntia. Kuba tulee Hanskin perässä noin pari metrin päästä. Kärkiauto saavuttaa Jukkaa. Jukka antaa kohti tietä.
Tulosennissa 13 kierrosta 20 sekuntia. Nyt on 11 kierrosta, eli 2 kierrosta vielä ajamaan. Nyt on erot hieman suurentuneet taas lisää. Kärkiauton ja toisena tulevan Juhan välillä. Se on hieman kaveri. 4,7 pitkiä eroa. Kuva on hieman jäänyt sitten Juhasta lisää. Aika täynnä, ajattaa maaliin. Viimeisellä kierroksella Tupa tuli Juhasta ohi. En huomannut, että Tupa tuli toisena maaliin. Kaikki autot maalissa. Finaalin voittaja Hanski, joka voitti myös toisen finaalin. Eli 2 finaalin.